Eli tosiaan nimi on Inka ja teen siis päätyönäni väitöskirjaa Suomi-rapin undergroundista, sen henkisyydestä ja autenttisuudesta. Mä en kyllä tänään puhu niinkään siitä mun väitöskirjasta tai sen aineistosta, että enempi mä ajattelin tän niin, että koska nämä seminaarit tähtää tosiaan siihen kirjajulkaisuun, niin tämä mun tämänpäiväinen aitousesitelmä liittyy enempi semmoiseen niin kuin yleiskuvaan, että miten Suomi-rapin historian aikana on puhuttu aitoudesta, millä tavalla on rakennettu diskurssia aitoudesta. Eli tämä liittyy hyvin vahvasti näihin keskusteluihin, mitä tässä on aiemmin tänään herätelty just Vennan puheenvuorossa liittyen siihen meidän kirjatapaamiseen silloin lokakuussa ja myöskin Antti Villen puheenvuoroon tästä esihistoriasta ja näin poispäin. Vastoin tapojani, niin mulla ei ole nyt paperia, mistä mä luen, eli mä yritän pysyä ajassa, mutta katsotaan, miten käy. Mä ajattelin, että mä aloitan kuitenkin tämmöisellä vähän niin kuin teoreettisemmalla pohdinnalla, että mitä se nyt tarkoittaa se aitous tai autenttisuus tai siihen liittyvät muut sanat, rehellisyys, mikä on oikea, mikä on totta. Niin miten tällaiset jutut on näkynyt sitten Suomi-rappia koskevissa keskusteluissa? Mä laitoin tähän nyt vaan yhden tämmöisen mielestäni hyvän lainauksen Michael P. Jeffriesin Thug Life-kirjasta. Hip hop is unique in its incorporation of real talk within the artistic commodities. The message of authenticity dominates entire songs, albums and careers. Eli vaan halusin tavallaan alleviivata sitä ideata siitä, että autenttisuutta tai aidoutta tai diskurssia niistä voi mun mielestä nimittää hip hopin genrepiirteeksi ja jopa ideologiaksi. Ja moni tutkija on tätä samaa sanonut. Eli se on ikään kuin semmoinen hypersääntö, mikä luo hierarkian kaikille muille ikään kuin keskusteluille ja piirteille hiphopissa. Ja tosiaan niin mä puhun sit nimenomaan diskurssina, eli tämmöisenä sosiaalisena konstruktiona. Mun mielestä me ei voida sanoa niin kuin eksplisiittisesti, mikä on tai ei ole aitoa, vaan tää on semmoinen käsitys, mikä on jatkuvassa muutoksessa, eikä meillä ole mitään yhtä määritelmää. Myöskin väitän, että tämä liittyy erottamattomasti semmoiseen keskusteluun siitä, että mitä on hyvä tai huono musiikki, tai myöskin siitä, että mikä on tai ei ole hip-hoppia. Että nämä on aina niin kuin osa sitä aitouskeskustelua. Se, mihin tätä yleensä käytetään, tätä keskustelua tai tätä diskurssia, niin paitsi että sitä käytetään just vahvistamaan kuvaa rapista totuudenmukaisena, että ikään kuin kaikki, mitä rapissa sanotaan, on aitoa ja totta. Muun muassa Cheek on väittänyt, että kaikki, mitä hän sanoo rapeissaan, on aitoa ja totta. Sen lisäksi tätä autenttisuusdiskurssia käytetään yleensä silloin, kun koetaan, että hip-hop on nyt vaarassa sulautua tämmöiseen massakulttuuriin tai valtavilta kulttuuriin. Jälleen Cheek, hieno esimerkki, todella monet on sitä mieltä, että Cheek ei ole rappia, koska he kokee, että Cheek jollain tavalla vääristelee niin kuin sitä, mitä hiphopin oikeasti pitäisi olla. Tai vääristelee ajatus siitä, mikä on hyvää hiphopia myöskin. Ja sitten tähän liittyy tosi paljon kaikkia muitakin diskursseja ja keskusteluja, muun muassa liittyen rotuun, sukupuoleen, seksuaalisuuteen, luokkaan ja näin poispäin. Et esimerkiksi just tämä kysymys siitä, että onko hip-hop mustaa kulttuuria vai eikö ole. Että voiko vaikka valkoiset tehdä hip-hopia ja onko se silti aitoa vai ei. Olen nyt muutaman vuoden tässä tosiaan pohtinut tätä autenttisuutta ja aitoutta ja miten eri tutkijat on tätä kategorisoinut ja miten näitä keskusteluja on käyty, niin ei pelkästään hip-hop-tutkimuksessa, mutta mä oon huomannut, että populaarimusiikkitutkimuksessa laajemminkin, niin se tuppaa menee näin, että monesti puhutaan tämmöisestä niin kuin yhteisöön ja sen niin kuin kulttuurin historiaan liittyvistä asioista, tai sitten puhutaan niin kuin yksilöstä ja yksilön kokemuksesta. Niin mä oon nyt luonut itselleni tämmöiset kaksi kategoriaa, mitä mielelläni keskustelen näistä enemmän teidän kanssa tänään vielä, mutta et yleensä kun autenttisuutta rakennetaan nyt erityisesti hip-hopissa tässä tapauksessa, niin tämä ensimmäinen kategoria, mihin osuu nämä kulttuurishistorialliset argumentit, niin yleensä se menee niin, että siinä tämä yhteisökeskeisyys on kaikkein tärkein. Niin kuin me kaikki tiedetään, hip-hop on tosi yhteisökeskeinen kulttuuri. Sen lisäksi se on hyvin paikkakeskeinen kulttuuri, eli paikallisuutta korostetaan paljon. Tänään Annukka puhui just tästä muun muassa. Eli nähdään, että artisti ollakseen aito tai autenttinen, niin monesti vaaditaan, että hänen pitää niin kuin näyttää, että hänellä on yhteys johonkin paikkaan tai sitten tähän hip-hop-yhteisöön globaaliin tai lokaaliin. Hip-hopin tyylin tai genren hallinta, kulttuurisen tuntemuksen
osoittaminen, kunnioituksen osoittaminen. Tämä näkyy muun muassa sämpläyksessä, eli sämpläämällä voidaan osoittaa, että hei, mä tiedän, että hiphopiin kuuluu olennaisesti sämpläys. Me tiedetään, että tietyt musiikkityylit, jotka on tullut aiemmin, niin on olennainen osa tätä jatkumoa, mihin hiphop kuuluu. Hiphopin historian tuntemus, tästä oli muistaakseni se Aksimin kommentti Venlan esitelmässä muun muassa, siitä, että onko tämä nyt enää tärkeää vai ei, vai olisiko se ollut pyhimyksen, nyt en ole enää ihan varma. Mutta toi on monesti myös semmoinen, mitä vaaditaan. Esimerkiksi silloin, kun puhutaan hiphopista antirasistisena, eli vedotaan siihen, että hiphopin historian mukaan antirasistisuus kuuluu hiphopiin. Ja jos sä tajuat tätä, niin sä et ole ikään kuin aito tai autenttinen. Ja se, miten tämä sitten taas eroaa, tämä kulttuurishistoriallinen puoli, niin tämä on semmoista, mikä on periaatteessa opittavissa. Eli opiskelemalla hiphopin historiaa, opiskelemalla sen tyylejä, sä voit ikään kuin autentisoida itsesi osaksi tätä hiphopin kulttuurishistoriallista jatkumoa, olla uskottava artisti sitä kautta, tai uskottava osa tätä yhteisöä. No sitten on tämä toinen kategoria, missä keskitytään sit siihen yksilöön, eli yksilölliset kokemusperäiset argumentit. Ja siinä yleensä sit korostetaan sitä, että ollaksesi ikään kuin aito ja autenttinen, niin sinun pitäisi olla tarpeeksi omaperäinen ilmaisu ja tyyli, jotta sä et ikään kuin vaan matki muita, mutta sä et voi olla liian kaukana siitä hiphopin perinteestä. Jälleen ottaisin Cheekin esimerkiksi, koska tämä on mun mielestä myös semmoinen, mihin joskus vedotaan, että tämähän on nykyään jotain ihan poppia, että eihän tämä ole enää hiphopia. Ja toisaalta se, että mä mainitsen tuossa myös itsenäinen musiikin teko, tämä liittyy nyt osittain siihen underground mainstream vastakkainasetteluun. Eli yleensä se ihanne on se, että sä teet omista lähtökohdista musiikkia, etkä niin, että sä teet sitä vaan sille sun levyyhtiölle tai näin poispäin. Ja tähän liittyy nyt siis myös se, että tosiaan mä oon nyt listannut semmosia argumentteja, millä ikään kuin yritetään todistaa, että on aito ja autenttinen, mutta näiden kääntöpuolihan on sitten se, että sä ootkin feikki. Eli ikään kuin just se, että Cheek on vedonnut vaikka itse, että hän on aito, koska hän tekee bilemusaa ja hiphop on historiallisesti ollut bilemusaa, eli hän käyttää kulttuurishistoriallisia argumentteja siinä. Mutta sitten taas ne, jotka väittää, että Cheek on feikki, niin käyttää sitten ikään kuin näitä samoja argumentteja, mutta vaan toistepäin. Ja tosiaan niin näihin yksilölliskokemusperäisiin argumentteihin kuuluu sit ennen kaikkea se, että yleensä hiphopissa ihanne on se, että sä tekisit itse lyriikkaa, joka kertoo sun oikeasta elämästä, asioista, mitkä sä oot oikeasti todistanut elinpiirissäsi. Eli omista kokemuksista puhuminen, totuudenmukaisuus on ihanteita, mihin tavallaan pyritään sitten. Olkoonkin, että artistit itse sanoo monesti, että no mut tämähän on vaan tää mun artistipersoona ja enhän mä nyt oikeesti tarkoita tätä, että tää on vaan tätä musaa, tää on vaan räppiä. Samalla tavalla yleisö totta kai tajuaa, että artisti on artisti, se ei ole välttämättä yksi yhteen sen yksityisen henkilön kanssa. Mut se diskurssiaiteudusta menee niin yleensä, että haluttaisiin, että oikeesti puhutaan totuudenmukaisesti. Ja tosiaan tää niinku on semmoista, mikä ei ole opittavissa, minkä mä taisinkin jo sanoa. Toisin kuin sitten nämä kulttuurishistorialliset puolet. Niin tällaista olen tässä nyt hahmotellut. Ja korostaisin vielä tätä paikallisuusaspektia siinä mielessä, että tosiaan tämä autenttisuusdiskurssi vaihtelee aika paljon eri maissa eri lokaatioissa. Joskin tämä ajatus siitä, että sun pitäisi edustaa tai jotenkin niin kuin tuoda esiin sun oman asuinympäristön kotikulmien niin kuin vaikutteita ja tapahtumia tai näin poispäin, niin se tuntuu musta olevan kyllä aika semmoinen globaali ilmiö. Että Suomessakin ihanne olisi yleensä se, että puhutaan pikemminkin paikallisista jutuista, kuin että ruvetaan matkia suoraan jenkkihiphopia. Ja keskeisimmätkin kriteerit kyllä voi muuttua ja myötä, että esim. Just tämä, että yhä useammin nykyään räppärikin käyttää haamukirjoittajia, ei välttämättä kirjoita itse lyriikoitaan. Ja sitä voidaan jo niinku alkaa sit niinku sanoa, että no mut hei, kaikki pop-artistitkin käyttää haamukirjoittajia, että mitäs sitten. Että tämmösiäkin keskusteluja alkaa olemaan. Ja mainittakoon nyt vielä, että siis myöskin näitä niin sanottu niinku musiikillista aineista, flowta, riimejä, sampleja ja muuta arvioidaan tästä aitousnäkökulmasta monesti. Että ei pelkästään vaan niinku sanoja tai niinku artistien sanomia asioita.
Ja mä ajattelin nyt ihan nopeasti käydä, miten mä näen, että tämä aitousdiskussio on liikkunut näissä eri aalloissa tai sukupolvissa. Ja Antti Ville nosti tässä tänään kolme sukupolvia esiin. Mä itse käytän ehkä enemmän näitä aaltojen, niin kun, tai käytän tätä aallot-termiä jotenkin, koska mun mielestä se heijastaa ehkä paremmin sitä, että meillä on ikään kuin just se valtavirta, ja sitten meillä on se niin kuin, undercurrent tavallaan, just se UG. Niin jotenkin mä näen, että niin kuin tämä aalto-vertauskuva toimii siinä mielessä hyvin. Ja mä oon myöskin sitä mieltä, että me ollaan siirrytty jo neljänteen aaltoon. Niin tosiaan tämä ensimmäinen aalto, niin se liittyy vahvasti tähän niin kuin huumoriräppiin 80-90-luvun vaihteessa. Ja tätä on konstruoitu varsinkin myöhemmin, että tämä oli tämmöinen niin kuin häpeä ja tämmöinen tahra, mikä teki joksikin aikaa täysin mahdottomaksi tehdä suomiräppiä ja olla aito ja autenttinen. Mutta sitten toisessa aallossa, 2000-luvun vaihteessa alkupuoliskolla, erityisesti Fintelligence-renesanssin myötä, niin tuli paljon sit uusia suomiräppäreitä kuin Sieni ja Sateella, jotka sitten alkoi tehdä kyllä suomeksi musiikkia. Ja siinä sitten taas syntyi ehkä tämmöinen just niinku, valtavirta versus UG-rap-asettelu, että et varsinkin joku pikku G, joka myi enemmän silloin kuin kukaan koskaan, ja ei myöskään kirjoittanut itse lyriikoita, että hänellä oli muun muassa haamukirjoittajia, niin sitten tämmöiset vähän UG-mat artistit ehkä oli sitä mieltä sitten, että no mut että toi nyt on tuollaista valtavirta poppia. Kantaa ottavaa rappia tuli myös silloin Paleface ja Asa muun muassa, tai Avain nimeltä tehty Punainen tiili muun muassa tuli silloin. Jonkun verran oli sitten just esimerkiksi mediassa vähän tällaista pientä nokittelua vaikka Zebralistiksien suunnalta niin kuin sit näille valtavirta-artisteille, tai ei pelkästään mediassa, mutta ihan niin kuin biiseissä tuli jonkun verran dissiä sitten, että tämmöisiä teemoja oli silloin. Yksi, mikä musta on ollut tosi kiinnostavaa tässä huumorijutussa on se, ja tämä on siis mun teoria, minkä saa ja voi kyseenalaistaa, on se, että minkä takia just nämä alkupää huumoriräppärit koetaan epäaidoiksi tai tällaisiksi, niin johtuu siitä, että he ei ole ollut siinä hip-hop-skenessä mukana samalla tavalla kuin sitten esimerkiksi MC Taakipörstä, jonka siis sisältö ei oikeastaan ihan hirveästi edes eroa siitä, mitä Raptori teki. Ei myöskään tyylillisesti, mä otan tähän nyt vaan niin kuin nämä esimerkit, koska esimerkiksi tämä tämmöinen lastenlaulumainen estetiikka, mitä Raptorilla oli, puhtaat riimit, niin tämä ihan sama näkyy MC Taakipörstän PL21. Mutta ero on juurikin se, että Raptori ei ole koskaan oikeastaan väittänyt olevansa hiphoppia tai suomirappia, vaan he on enemmän sanonut, että he on niin kuin rockia ja tai näin poispäin. Eikä heillä ole muutenkaan siis silleen ollut yhteyttä siihen skeneen, kun taas MC Taakipörstön tyypit, Davo esimerkiksi, aivan keskeisiä hahmoja ollut skenessä. Niin se ehkä antaa luvan tehdä sitä huumoriräppiä jollain tapaa ilman, että menettää sen uskottavuuden. Ja samaten myöhemmin, jos mietitään vaikka Eivistöön lyriikoita tai ylipäätään noita KCMD-mafian tyyppejä, niin todella parodista musiikkia, täynnä huumoria, mutta kukaan ei ole mun tietääkseni väittänyt, että he olisivat jotenkin epäaitoja tai epäuskottavia räppäreinä. Mutta mennään eteenpäin. Tosiaan mun näkemyksen mukaan toi kolmas aalto, mikä alkoi suurin piirtein silloin, kun tuli toi Cheekin Liekeissä, ja siitä alkoi sitten tästä Cheekin valtavirta menestys, muun muassa Stadion keikat 2014, niin tällöin taas tuli ehkä vähän just tätä niin kuin pop- tai kokoomusräppärit versus sitten ne muut NS-oikeat räppärit. Skene monipuolistui jälleen todella monella tapaa. Meillä tuli muun muassa kuuroräppäri Sainmar, meillä tuli lapsiräppäri Hugo, rap-mummo Eila, paljon uusia naisräppäreitä ja sitten tuli tämä maahanmuuttoräppäreiden kategoria myöskin, mikä on mielestäni vähän kyseenalainen tapa kategorisoida. Se on näköjään kirjoitusvirhekin. Mutta sen takia varsinaisesti tässä ei tullut mitään aallonpohjaa nyt mun mielestä niin kuin näiden kolmannen ja neljännen aallon välillä. Eli mä katson, että tämä neljäs aalto alkaa noin 2015 surmiten paperiteen malarian pelosta. Ja se, mitkä nyt mun mielestä on muuttunut tavallaan niin kuin tässä välillä, niin yksi asia on esimerkiksi se, että rap on siirtynyt konserttisaleihin. Eli okei, ollaan oltu stadionilla ja näin poispäin, mutta et se, että yleensähän rap on semmoinen musiikkityyli, mitä mennään kuuntelemaan seisoen, heilutetaan käsiä, ehkä biletetään, niin yhtäkkiä meillä onkin paperiteellä osumassa runoja kulttuuritalolla ja me istutaan
alas ja me ollaan hiljaa ja kuunnellaan. Gracias kiinnitti tähän saman asiaan huomiota G-Live Labissa pari viikkoa sitten sanomalla, että hänestä on tosi outoa, että istutte ja kuuntelette mua. Ja sitten hän sanoi suurpiteen, että sitten kun me ollaan oikeasti räppikeikalla, niin sitten seisotte. Mutta ehkä vielä enemmän, koska me nyt tänäänkin puhutaan sukupolvista, niin mä näkisin, että nämä toisen aallon artistien comebackit on nyt se, mikä tavallaan merkkaa tämän uuden niin kun aallon alkamista. Sellaisia artisteja kuin vaikka just MC Takipörstä, Severalistics, Ritarikunta, Sere, tosi moni Kemmuru, tosi moni semmoisia, jotka on ollut telakalla tässä niin kun 15 vuotta melkein. 10-15 vuotta ainakin, niin tai on tehneet muita asioita muissa kokoonpanoissa. Mutta keskeisiä on ollut silloin tokassa aallossa. Niin osa näistä on semmoisia uusille sukupolville never heard. Mulla nyt on tässä varmaan monen näkemä Facebookissa kiertänyt juttu siitä, kuinka nuoret ei tiedä, kuka on avain tai mikä on punainen tiili. Olivat hyvin pettyneitä siitä, kun Blockfest julkisti, että no niin, että nyt tulee avain ja punainen tiili. Mistä te löydätte näitä artisteja, ikinä vittu kuullutkaan. Mutta sitten taas kun luki uutisointia esimerkiksi liittyen näihin MC Taakipörstön paluukeikkoihin, niin se olikin semmoinen legendaarinen toisen aallon artisti. Ja niin kuin ihmiset, jotka on ollut vielä vaipoissa silloin, kun PA21 on tullut, niin onkin ollut sieltä, että ei vitsi, nyt on pakko päästä. Tosi mielenkiintoista mun mielestä. Yksi, mikä kans mun mielestä nyt ehkä vähän merkkaa tätä neljättä aaltoa, niin tosiaan tämä keskustelu rasismista ja rasismin vastaisuudesta on nyt noussut uudestaan esiin. Mä en mene siihen nyt enempää, mutta tästä on vähän keskusteltu, ehkä keskustellaan myöhemmin. Liittyen muun muassa tähän blogfesteihin ja Kalle Kalloseen ja ylipäätään viime vuosina, kun Suomessa on niin kuin näkyvästi rasismi nostanut päätään, niin on tullut sitten esimerkiksi räppäreinä tekemiä biisejä, vaikkapa Meillä on unelma mielenostuksen yhteydessä, taikka tämä Stop urpoilulle, räppärit rasismia vastaan -biisi. Niin ylipäätään mä näkisin, että tämmöinen niin kuin rasismin vastaisuus tai keskustelu siitä on niin kuin nostanut päätään. Ja siihen liittyy nimenomaan ajatus siitä, että osana näitä ikään kuin kulttuurihistoriallisia piirteitä, niin tämä on sitä oikeaa hiphoppia, että meidän pitää vastustaa rasismia. Joo, mutta ei mennä tuohon nyt enää. Mä voin jättää tämän tähän. Kiitos. Kovasti sinä. Tässä varmaan ajasta voi olla tilaisia. Nyt tahtaa olla kysymyksiä, kommentteja. Kiitos. Mietin, tuntuu, että se, mitä sä otat siihen aitouden kenttään, että mitä sä käsittelet, on se artistius, että miten se aitous näkyy siinä. Tavassa olla artisti, mutta ootko sä miettinyt mitään muita hip-hopin sektoreita ikään kuin, missä se autenttisuutta joko on tai ei ole. Mulla tuli mieleen esimerkiksi hip-hop-festivaalit. Tai pukeutuminen hip-hop-tyyliin kautta aikaan. Koko performatiivisuus on siinä mielessä. Kyllä mä oon miettinyt, ja joo, ihan tosiaan hyvä tarkennus, siis mä tosiaan puhun nimenomaan rapin näkökulmasta, mutta se mitä on kuullut kommentteja just tanssijoilta tai muodin kanssa asioita tekeviltä tai muilta, tai lukenut niin kuin just näihin muihin elementteihin liittyen, niin siellä on aika paljon näitä samoja argumentteja kuitenkin. Että joko se kulttuurihistoriallinen, että hei, tää oli silloin way back se juttu, tai sitten, että hei, sun pitää näyttää sun oma tyyli, et koska muuten sä vaan lainaat jonkun verran. Siis toki lyrikoiden tasolla esiintyy nämä kaikki, että puhutaanko snapbackeista tai puhutaanko jostain naikeista, mistä niin kuin, että tavallaan se pukeutuminen näkyy mun nähdäkseni ihan yhtä lailla siellä puolella. Mä tarkoitan lähinnä siis sitä, että ihmiset, jotka eivät ole artisteja, mutta haluavat tai kokevat tai ehkä muut sitten voi kokea heidän ottavan osaa siihen hip-hop-kulttuuriin, vaikka pukeutumalla tai harrastamalla tanssia, tanssia näin, minkä verran se just diskussit siellä, että onko se samalla tavalla ongelmallista kuin ehkä sitten itse musiikin piirissä, rapin piirissä.
Mä en osaa varmaan ihan täysin sanoa tuohon, koska mä en ole niin perehtynyt muihin näihin elementteihin tai niihin keskusteluihin. Että ja siis suuri osa tutkimuksia totta kai myös koskee rappia, koska se nyt on se näkyvin elementti. Mutta toi on hyvä kysymys. Tämä on sinne fani-tutkimus. Niin. No joo, Jeffries hän on tehnyt sitä jonkun verran. Niin, niin, niin. Mutta rappiin liittyy sekin. No siis mun tuli mieleen, että mä oon itse tanssin hip-hopia tosi pitkään, street dancein eri lajeja siellä. Mun tuli mieleen, että mun mielestä siitä puhutaan aika paljon nykyään, että hip-hop on tanssilajia niinku institutionalisoitumissa hienoissa laitoksissa nykyään, niin kuin Broadwaylle tälle opetetaan, että se ei ole enää kaduilla, niin missä lähtee, se ei ole enää aikaa sillä tavalla. Mm. Että nyt esimerkiksi puhutaan niin kuin siis puhutaan siitä, niin kuin, että esimerkiksi Ruotsissa on aika paljon puhuttu nyt siitä, miten dance hall, mikä on siis jamaikalainen kattotanssi, laji, että miten se on niin kuin lähiöissä nykyään kuin hip-hop ennen, että sitä edelleen, niin sitä opetellaan siellä ilmaiseksi, se on niin kuin kaduilla. Että niin kuin tuossa tulee se aitous, niin kuin, että se on edelleen aitoa, mutta hip-hop ei ole enää aitoa tanssilajina, koska se on niin kuin siellä. Se ei ole enää siellä alkuperäisessä kontekstissa. Kiinnostavaa. Mä muuten unohdin sanoa, tuli tosta mieleen, mutta siis tää neljäs aalto, se, että miten eri taiteenlajit sekoittuu. Tuli vaan mieleen, että eri musatyylit ja tanssityylit ja kaikki muut sekoittuu. Yhä useampi artisti näyttelee, Noahkin näyttelee, Mikael Gabriel näyttelee. Mutta on jännä musta sinänsä, koska dancehall ja hip-hop on ollut aina vuorovaikutuksessa. Ja niin kuin afrikkalais-karibialaiset on ollut mukana perustamassa hip-hop-kulttuuria. Ja tosi usein, niin kuin kauan ennen kuin Drake rupesi popularisoimaan dancehallia, niin on ollut niin kuin yhteistyötä. Kiinnostava esimerkki. Mulla kaksi kysymystä. Sä mainitsit, että hahmokirjoittaminen on lisääntynyt. Tietysti tapahtuuko sitä myös Suomessa, kuinka on pikkukeen lisäksi? Mä en tiedä, kuinka paljon, mutta sitä tapahtuu. Ja siitä kyllä on syytöksiä myös. No esimerkiksi just Mikael Gabrielin, niin muun muassa tässä Kuben dissibiisissä Miksu, niin viittaa tähän, että jotain, että sä et skriivaa itse sun hittihuukkei. Mutta toi on tavallaan kiinnostava, että missä vaiheessa Suomessa mennään sit siihen, että kun Jenkeissä se on jo tullut vähän niin kuin, että no ei kukaan oleta, että Kanye West kirjoittaa omia biisejään niin kuin ainakaan kokonaan, et koska ne on popstaroja. Saanko kysyä vielä toisen? Siis niin sä mainitsit siitä niin kuin hyvän ja huonon musiikin määrätä, että se on tärkeää niin genres kuin genres. Onko se niin kuin sun mielestä sama asia kuin autenttisuus vai onko se ne, mitä niin kuin? Mä sanoisin, että ne on likimain. Tai siis sanotaan näin, että koska se aitous ja autenttisuus liittyy niin moneen asiaan, että mutta että monesti se on niin, että jos joku on epäautenttista, niin monesti se liittyy siihen, mutta sitten on myös tällaisia kommentteja, muun muassa eräs artisti sanoi minulle haastattelussaan, että jos joku tekee paskaa, mutta se tekee sitä täydestä sydämestä, niin kyllä mä kunnioitan sitä ja se pitää sen homman aitona. Et siinä on monia puolia. Joo. Mua kiinnostaa tässä aika lailla se, että miten tämä aitous, missä määrin se rätissä tai hip-hopissa oleva aitouskeskustelu sitten on samankaltaista tai poikkeavaa jostain muusta, vaikkapa punkista. Mm-hmm. Tässä aamupäivälläkin mä tiedin monta kertaa aina punkia, mutta te puhutte rapista ja hip-hopista, että miten tämä suhteutuu, onko mikä on samankaltaista, mikä erilaista. Ja tämä liittyy oikeastaan myös siihen Ahankan kotiseutu. Teema, mikä tavallaan tekee erityisesti siitä teidän niin kuin tutkimuksellisesta kontekstista. Ja se tarvii jonkinlaista vertailua pois, vaikka ei välttämättä systemaattista niin kuin tasapainoista vertailuasetelmaa, mutta niin kuin sen miettimistä, että miten noita asioita jäsenetään jossain toisessa riittävän samankaltaisessa kontekstissa. Joo. Mä oon jonkun verran populaarimusiikkia tai siihen liittyvää tutkimusta, kun oon lukenut, niin musta tuntuu, että ne useimmiten ne erot
Että kun aitousdiskurssi mun mielestä on kyllä kaikissa populaarimusiikin genreissä, mutta se on vaan vähän erilaista. Mutta monesti sitten ne erot ehkä liittyy siihen niin kuin musiikin tyyliin ja niihin tyylieroihin sitten ja siihen historiaan. Mutta tämä nyt on ehkä tämmöinen osittain mutu. Mutta siis tyyli, että voisiko tätä soveltaa niin kuin tismalleen samalla tavalla punkkiin, mitkä muuttuisi? Ehkä historian tuntemus ei ole perinteisesti ollut punkissa sellainen keskeinen niin kuin tekijä, mutta muut on. Ja se on tosi kiinnostavaa, jolla niin siirrettäisiin esiin sitä erityisyyttä, mikä hiphopissa tai rapissa sitten. Kyllä. Toinen ja ihan tämmöinen vaan heitto tähän, sanoit, että näitä aaltoja saa kyseenalaistaa, niin nyt lähdin esittämään mitään vaihtoehtoista, mutta tuossa on ehkä tyypillinen semmoinen jäsenys, jossa mitä lähemmäs tullaan niin kuin omaa aikaa, niin sitä, niin. sitä niin kuin, kyllä. Niin kuin selvemmin nähdään jotain niin kuin eroja, merkityksellisiä eroja, jotka ehkä 5 vuoden päästä ei näytä niin kuin ollenkaan. Niin kuin mun silmiin, mä oon kuitenkin kohtuisen ulkopuolella, niin tuo 4 aalto näyttää aika keinotekoiselta. Erottelulta. Et se on niinku tavallaan niinku tommonen aika genren sisäinen pieni nyanssiero, mutta jos ajatellaan vaikka miten kirjoitetaan hiphopin historiaa Suomessa 15 vuoden päästä, niin onko tommonen erottelu sitten keskeinen? Ei tiedetä, mutta että ehkä se, niinku, että me löydettäisiin varmaan vastaavia merkittäviä eroja tuolta niinku ensimmäisen ja toisen aallon välistä, jos me haluttaisiin yhtä tiukalle seulalla niitä syynätä. Joo, pitää varmasti paikkansa. Mä voin olla täysin eri mieltä itsekin tosiaan 2 vuoden päästä, että onko tällaista olemassa. Ehkä tää tosiaan mulle niin kuin merkittävin muutos oli just tää comeback-ilmiö, mikä nyt on alkanut tässä. Aplodikoivat siis minulle eilen. Kimalaiset. Haluaisin kysyä, että miten tässä valtavassa autenttisuuden keskustelussa on se perimmäinen tarkoitus? Siis onko se tavallaan, se on laajentunut valtavasti silloin, kun hiphopista ja rapista tuli paikallinen. Ja tavallaan onko se, että siitä on tullut paikallinen tai siitä on tullut monenlaista paikallista ilmentymää, tai se, että millainen paikallinen tai millaisia paikallisia ilmentymiä se on. Eli mä oon halunnut varmasti monta kertaa kysyä sinulta, että mikä se tavallaan niin se autenttisuuden keskustelun perimmäinen tarkoitus on? No mä oon aika samaa mieltä tosiaan McLaren kanssa siitä, että se on tällainen tapa yrittää jotenkin suojella jotain, mikä on ollut alakulttuurisempaa, niin assimiloitumasta täysin siihen valtavirtaan. Ikään kuin siitä häviää kaikki omaleimaisuus. Toinen asia, mitä mä oon miettinyt, mun katkes ajatus. Jokaisinkohan sen, jos mä menen itse taaksepäin näitä dioja, niin... Mitähän ihmeessä oli se mun ajatus? Nyt mä ajattelin, mulla oli joku toinen ajatus tähän niin, mutta tota... Niin, tavallaan niin kuin se, että just niin kuin tämä jo ihan haalistunut monta kertaa tämä mantra, että niin kuin pidetään se niin kuin reaalina ja totuudenmukaisena, että keeping it real, että se on tavallaan ikään kuin semmoinen sisäänrakennettu ikään kuin vaatimus, joka on myös vienyt tätä keskustelua autenttisuudesta rapissa niin kuin tosi raketinomaisesti eteenpäin. Ihan niin kuin verrattuna just jatsimin just niin kuin punkkiin ja mihin tahansa. Tämä oli se ajatus, mikä mulla oli. Siis se on niin tärkeä arvo. Usein otetaan niin kuin esille just niin kuin tämä, että mitä Elvis Presley on tehnyt niin kuin mustalle musiikille, mutta niin kuin siinä se sitten keskustelu jää. Mutta sitten autenttisuudesta hiphopissa ja rapissa on noussut valtava halu. Niin tämä on niin kuin, mua henkilökohtaisesti niin kuin jotenkin niin kuin mietitty aina, että miksi meitä nyt niin paljon kiinnostaa tämä autenttisuus? Siis mä näkisin, että se liittyy siihen, että se on niin tärkeä arvo ihmisille. Koska ihmiset, paitsi että ihmiset arvostaa sitä ehkä musiikissa, niin rehellisyyttä ylipäätään, ikään kuin aitoutta, arvostetaan autenttisuutta niin paljon. Ja jotkut väittävät, että se on erityisesti tämän ajan ilmiö myöskin osittain, että minkä takia se on ikään kuin nyt taas, niin kuin ei pelkästään hiphopissa, vaan ylipäätään, niin tärkeä.
Niin varmaan se jollain tapaa kytkeytyy myös tuohon alkuperäisyyden käsitteeseen, mikä taas sitten on niin kuin tosi monilla muillakin tällaisilla alueilla, että voidaan ottaa vaikka esimerkiksi joku LP-levy tai joku muu vastaavallainen fetissi, että se, niin kuin se alkuperäisyys niin kuin nostaa sen asian yhtäkkiä korkeampaan arvoon, vaikka siihen ei ole mitään automaattista perustelua. Tai mitään muuta perustelua kuin se alkuperäisyys. Niin, mä mietin, että ihan samalla tavalla, että kun Chink saa kommentin siitä, että se on niin kuin kokoomusräppäri ja oikeistolainen ja näin. Niin kuin mietit, että kun Drake on myös saanut tosi paljon niin kuin kritiikkiä ja kommenttia siitä, että se tulee rikkaasta juutalaisperheestä ja niin kuin se laulaa, että rapper started from the bottom of the year silleen, että, niin kuin, että mä ymmärrän, että se mikä niin kuin, vaikka Drake ja monet voi pitää ehkä hyvän artistin, mutta ehkä just semmoinen, että se ärsyttää moni, että se niin kuin, räppää semmoisesta asiasta, mistä ehkä kuuluu räppätä, vaikkei se oikeasti ole siitä ehkä kokemus itsellään niin henkilökohtaisesti. Mutta sitten tosti niin tulee taas siitä, että okei, roolit ja niin kuin, se on edelleen taidetta, että mä mietin niin. Niin. Mutta on mun mielestä tosi mielenkiintoisia, mutta myös vaikea kysymys siitä aikaa. Että siinä on aina joku, just joku Cheek selittää, että joo, että vetoo siihen historiaan, että joo, niinhän se olikin ollut niin kuin bile. Musiikkiin, mutta ehkä kuitenkin semmoiset niin oikeistolaiset ideologiaa, minkä hänellä on, ei kuitenkaan ole sitten niin sieltä teki hopin historiasta. Niin. Mm. Niin. Sulla jotain? Ei. No joo, siis mä henkilökohtaisesti niin tosin kertomaan tästä just tämän kysymyksen. Mulla on sama vähän mielessä, mitä Temmo tässä, miten tämä ei ole esimerkiksi Kopin piirissä käydystä allettisuuskeskustelusta, koska siellä sitä oli, se oli 80-luvulla kuitenkin se, niin jos ajattelee sitä tutkimuskirjallisuutta, niin mihin tavan takaa palattiin. Mutta ehkä laajemminkin just tämä, että miten se kytkeytyy siihen taidesanaan. Ja että miten tavallaan sitten niin musiikin lajilla ei oikeastaan väliä, itse asiassa musiikilla ei ole kauheasti väliä, vaan että miten niin taidesfäärissä yleensäkin niin koko autenttisuuden niin idea, se verbalisoidaan eri tavoin, mutta se väittäisin, että se löytyy joka ikisestä jossakin muodossa ja sitten nimenomaan palautuu niihin niin arvoihin. Eli että se, ja miten olisi valmis kytkemään sen myös identiteettipolitiikkaan siinä mielessä, että se on tapa tuota, niin, tavallaan niin kuin vahvistaa ja puolustaa omaa identiteettiä. Kyllä, ilman muuta. Kiitoksia. Yes.